Oikein hyvää huomenta. Onpa aivan huippua päästä teidän kohtuullisen ison jengin kanssa miettimään sitä, että miten me saadaan nuo transformaatioprosessit onnistumaan. Me ollaan puhuttu tässä vähän näistä ikuisuusharrastuksista, että mistä se oikein on kiinni. Ja nyt meillä on paljon viisautta lauteella. Mä oon siis juopari Olli-Pekka, en ehkä kerro sen enempää muuta kuin tuun tästä järjestävästä seurasta Housespacesta. Ja sitten mulla on kyllä ihan mieletön kunnia kutsua tähän lauteille meidän osaajaporukkaa. Sieltä tulee meidän asiakkaan suunnasta Mika Mäkinen APPltä. Ehkä tekisi mieli sanoa jotakin sellaista, että jos ajattelet isoimman mahdollisen transformaatiohässäkän ja kerrot sen 10, niin sitten ruvetaan pääsee siihen, mitä Mika ihan noin niin kuin päätyökseen touhuaa. Aivan huikea tarina meillä tästä työalla. Mika on lähtenyt tuommoiseen savottaan ja pyytänyt vänkäreiksi Sofigateltä sitten rohkeita osaajia, joita täällä paikan päällä edustaa Miia, tervetuloa kauheasti, ja sitten Lassi, joka ihan linkkarinkin mukaan on saanut vähän kokea transformaatiota kotipuolessakin tässä viime aikoina. Oliko se jotenkin näin? Kyllä, poika on nyt 3 viikkoa, että tässä on isoja mullistuksia, kun 4 lapsen perhettä pyöritetään. Kyllä. Sofigate on Housespacen tuore partneri, ja jotta toi Mika onnistuu siinä APP-hankkeessa, niin Sofigate pyysi sitten Housespaceen mukaan, ja sitä kautta ollaan päädytty vähän tähän otsikkoon, että jotta me onnistutaan isossa transformaatiohankkeessa, niin se vaatii, että ihmiset tulee osallistetuksi fiksulla tavalla oikeassa vaiheessa, ja se on hyvin pitkälle meidän päivän pihvi. Ihan ensimmäisenä voisi katsoa pikkasen tuosta, että jos siirrit paljastat sieltä noita näkymiä, mitä me ollaan kysytty jo etukäteen, että mikä näyttää olevan niin kun, niitä käännekohtia, että tiedetään, että rupeaa asia menemään oikeaan suuntaan. Ja siellä ensinnäkin niin kuin tunneanalyysi kertoo, että aika paljon siellä löydettiin tämmöisiä positiivisia asioita. Ja ehkä toi kokonaiskooste ainakin palkitsevaa on erilaiset tilanteet, kun aletaan porukalla jutella, mikä kaikki on tullut mahdolliseksi, eli tuommoinen tulevaisuusorientaatio myöskin. Ja kyllä siellä tosi paljon puhutaan johdon sitoutumisesta ja näyttämisestä omalla esimerkillä. Kiitoksia myöskin muuten kovasti tuosta aktiivisesta etukäteisinformaatiosta. Täällä varmaan myöskin paikan päällä porukkaa, joille sinällänsä niin kuin Housespace itsessänsä ei ole ihan tuttu, niin me ehkä voitaisiin tuossa yksi slaidi nopeasti vilkaista myöskin. Ja pohjimmiltaan me puhutaan niin kuin työkalusta, että jos me halutaan saada laadukasta vuorovaikutusta ja kehittymistä isossa mittakaavassa. Ja ehkä tekee mieli vielä korostaa, että silloin kun on tärkeää toimia niin kuin yhtäaikaisesti fiksusti, mutta myöskin sitten mahdollistaa se eriaikainen yhdessä tekemisen työ. Ja tänään me pureudutaan tähän teemaan vähän niin kuin kahdessa eri osassa. Ensin lähdetään pikkasen tuosta isommasta kuvasta liikkeelle, että mikä yleensä ottaen transformaatiojutussa on tärkeää, mitä viisaata ajatuksia tulee siihen. Ja sitten toinen osa, niin katsotaan ihan konkreettisesti, missä kohdassa ihmisiä otetaan mukaan, miten se taittuu tuommoinen massiivisempi projekti. Mutta jos me nyt sitten ruvettaisiin ottamaan tähän tätä meidän asiantuntijoita lavalle, ja me ollaan ihan parin kertaa innostuksissamme juteltu etukäteen, että mistä me halutaan jutella, ja
Ja Mika, sä puhuit silloin, kun lähdettiin tätä juttua miettimään, että mikä meille tarinan aiheeksi tässä muodostuu, niin sä puhuit, Simon Sinekkin Start with Whysta, eli että mitä isompi muutosjuttu on, transformaatio on kyseessä, niin ensimmäisenä pitää uskaltaa kysyä miksi kysymys. Kerro Mika jotakin, pari sanaa itsestäsi ja miksi tulet miksistä liikkeelle? Joo, kiitos. Eli tosiaan Mika Mäkinen ja APP:llä tällä hetkellä tämmöistä end-to-end business process transformaatiota ajetaan, joka sitten toteutetaan sitten uusilla RP:illä ja uusilla järjestelmillä, jota sitten aika lailla niin kuin yksittäisin hankkein toteutetaan, eli puhutaan käytännössä niin kuin palveluiden järjestelmien niin kuin integraatiosta, millä se lopulta sitten se end-to-end syntyy. Ja kompleksissa maailmassa, missä erilaisia business-malleja ja erilaisia toimintatapoja pitäisi pystyä yhdistämään niin kuin yhdenlaiseksi tekemiseksi. Että siinä on sitä haastetta. Ja tämä miksi kysymys on aika mielenkiintoinen siinä mielessä, että kun lähdetään niin kuin yksinkertaisesti pilkkoon näitä asioita alas, niin meidän pitää tietysti ensin pystyä perustelemaan itsellemme. Ja johtohan näitä tietenkin drivaa, nämähän on isoja strategisia hankkeita, valtavia investointeja, valtavat määrät resursseja joudutaan laittaa ja laitetaan mukaan. Että se, että me saadaan motivoitunut ja yhteen suuntaan katsova iso joukko, tämmöinen monikansallinen joukko, niin siinä saa muutaman kerran miettiä kyllä, että miten tämä rakennetaan tämä asia sillä tavalla, että se kuulostaa ja se on uskottava. Ja siinä on ehkä muutama semmoinen asia, mitä mä tässä kohtaa heti alkuun ehkä niin kuin haluaisin nostaa esiin, että ylipäätään, että meidän pitää pystyä asiaa katsomaan sillä tavalla niin kuin tarinana tai muutostarinan kautta ja ymmärtämään meidän niin kuin nykyinen tila tai tarkistamaan, varmistamaan, että nähdäänkö me se tila samalla tavalla ja sen pohjalta lähteä sitten niin kuin rakentamaan sitä tarinaa, että mitä meidän pitää tehdä ensin, että me päästään niin kuin eteenpäin. Että se pitää hyvin pieneen paloihin pilkkoa. Ja sitten yksi asia, mitä mä heti alkuun ehkä halusin nostaa, että kun me kuitenkin korjataan myös asioita ja meidän pitää ymmärtää jakaa oireet ja juurisyyt toisistaan, että me ei lähdetä korjailemaan oireita, vaan että me tunnistetaan näitä juurisyitä siellä, jotka aiheuttaa oireita ja useampiakin erilaisia, että ne juurisyyt on se pihvi siellä. Mutta siinä mielessä tämä miksi on siinä mielessä mielenkiintoinen, että meidän pitää pystyä vakuuttavasti kertomaan se, että miksi tämä muutos nyt ylipäätään on tarpeellinen, miksi se on tehtävä, että saadaan sitä imua siellä organisaatiossa. Aivan loistavaa. Mä luulisin, että tästä saattaa olla vähän lyhyt matka. Mä en ollut varma kummalle mä heittäisin, mutta Lassi taisi jutella sen tyyppisiä asioita vähän kuin tuo juurisyö ja tosiasioiden tunnustaminen. Tervetuloa Lassi juttelemaan. Miten sä tuosta Mikan tarinasta jatkaisit? Kiitoksia Olli-Pekka. Joo, ja kiitos Mika erinomaisesta alustuksesta. Mä oon tosiaan itse hyvin mieltynyt tähän Paasikiven kuuluisaan sitaattiin, että kaiken viisauden alku on tosiasioiden tunnustaminen. Eli se, että kun ollaan lähdössä transformaatiomatkalle, niin jos ne perusfaktat ei ole yhteisiä ja yhdessä ei tiedetä, että missä ollaan tällä hetkellä. Ja ehkä ihan yhtä lailla taas toisen ei niin kivan valtiomiehen Donald Rumsfeldin ajatus siitä, että sitten on ne known unknowns ja unknown unknowns vielä siinä, että hyväksytään myös se, että miten paljon ei tiedetä. Mä oon omassa taustassani ollut tekemässä sekä suomalaisissa pörssiyhtiöissä, isoissa organisaatioissa, että sitten 5 vuoden Hollannin stintillä ollut siellä mukana tekemässä transformaatiota. Ja mun täytyy sanoa, että vaikka välillä puhutaan kulttuurieroista paljon, niin molempia yhdistää kyllä se, että johtamiskulttuurissa on vielä hirveän vahvasti vallalla semmoinen tietty epävarmuuden ei-hyväksyminen, eli johtajan täytyy näytellä, että kyllähän tässä tiedetään oikeat vastaukset.
Ja mä uskon, että se on semmoinen iso muutos, mitä musta kertoo sekin, että täällä on niin kuin yli 250 ihmistä ilmoittautunut mukaan kuuntelemaan tätäkin webinaaria, niin tavallaan se muutos johtajan roolissa, että itse asiassa ei tarvitsekaan olla tarjoamassa niitä oikeita vastauksia, vaan täytyy olla se kyky osallistaa ja freimata, vähän niin kuin Mika just sanoi tästä Start with Why, että pystyy asettamaan sen missiofokuksen sille porukalle, että niin kuin ehkä vielä yhden tämmöisen vähän kuluneen niin kuin esimerkin kun käyttää, niin silloin kun JFK vieraili Houstonin avaruuskeskuksessa ja tosiaan kuuli Apollo-projektista, että miten nyt ollaan menossa kuuhun ja kysyi täältä lattiaan moppaavalta talonmieheltäkin, että mitä sä teet, ja hänkin sanoi, että I'm putting a man on the moon, niin sehän on tavallaan se piste, mihin meidän pitäisi päästä, että en malta olla tässä vielä palaamatta tähän meidän ison perhetapahtumaan, ja tosiaan jouduin valitettavasti viettämään viikon verran 4 lapsen kanssa, me 5 keskenämme täällä, kun lapsen äiti oli vielä sitten sairaalassa, ja siinä aika nopeasti törmäsi tämmöisiin perusinhimillisiin asioihin, että kaikki me halutaan olla osallisia, ja jos ei pystytä hankkeessa keksimään osallisuutta kaikille, niin tämmöinen tietty halu sabotoida ja alkaa touhuta jotain muutakin saattaa nousta pintaan, ja vaikka itse usein vieroksun lapsiesimerkkejä, niin olen hyvin monessa organisaatiossa nähnyt ja ehkä itsekin joskus kokenut sen, että jos tuntuu, että minulla ei tässä muutoksessa ole roolia, niin sitä saattaakin alkaa keksiä jotain ihan muuta, mutta sitten yhtäkkiä, kun kaikki kokevat itsensä tärkeiksi, niin päästäänkin aika pitkälle, ja paljon sen tärkeyden kokemukseen liittyy myös mun mielestä se, että ne oikeat vastaukset ei olekaan valmiina pöydällä. Tuosta taitaa olla aika lyhyt matka siihen sun tarinaan. Tykkäsit käyttää matkametaforaa ja oppimista matkan varrella. Ne taisi kummatkin vähän niin kuin tarjota sulle nyt pöytää tässä. Kiitos ja oikein hyvää huomenta munkin puolesta. Mä oon Mia Nikula ja tosiaan Lassin kanssa työskennellään Sofigateilta ja mä oon täysin sydämeltäni muutosjohtaja ja mä tällä hetkellä autan asiakkaita, kuten muun muassa Mikan kanssa ollaan tehty yhteistyötä, niin rakentamaan sitä muutosmatkaa, miten suunnitella sitä muutosta, miten johtaa sitä muutosta ja mulle se tärkein on se matka ja siihen pitää innostaa ihmiset mukaan ja ennen kaikkea johdon pitää sitoutua sillä tavalla, että se ei riitä, että siellä kulmahuoneessa voidaan sponsorina toimia tai seurata, vaan tämä on me eletään semmoista ajanhetkeä maailmassa, että tämä on oppimisen paikka meille kaikille, eli kaikki hypätään matkalle mukaan ja osa näyttää esimerkkiä, osa tulee mukaan perässä, mutta se, että on meille kaikille oppimispolku. Ja Mikan ja Lassin puheenvuoroista pakko tarttua siihenkin, että meidän tulee ennen kaikkea varmistaa, että kaikki ymmärtää, miksi meidän tulee muuttua. Ja parasta on, että kun me saadaan ihmiset haluamaan sitä muutosta. Ja se on se juttu. Eli niin kauan viestitään ja osallistetaan, kun ymmärretään, että ihmiset haluaa muutosta, niin sitten se alkaa tapahtua. Ja sitä kannattaa nimenomaan odottaakin sitä vaihetta, että se herää se kiinnostus ja se alkaa kääntymään. Että me nähdään sama asia samalla tavalla. Ja nimenomaan se, että kyllä ihmiset, että se tietynlaiseen tarpeiden täyttämiseen sekin liittyy, että että meillä ei ole hierarkinen rakenne liikaa, vaan meillä on semmoinen hyvin tasavertainen osallistava rakenne, että kukaan ei ole tässä niin kuin tiedollisesti ylivertainen tässä hankkeessa, vaan että oikeasti se arvo annetaan niin kuin jokaiselle jäsenelle, joka mukana on. Kyllä. Me voitaisiin katsoa tuossa samalla, Mia pohtii noita portaita, mitkä muutoksessa on, ja sitten siellä oli kiva nosto, mihin me voidaan sillä aikaa, kun ruvetaan katsomaan portaita, niin myöskin tarttua, että tuo epävarmuuden sietäminen tai sen näyttäminen, että kaikkia vastauksia ei ole olemassa, tulee ammattilaiselta apuja siihen, että miten se uskaltaa näissä kulttuureissa tehdä. Lassi taisi aloittaa siitä, mutta niin kuin voin kuvitella, että Mikallakaan ei ole se tilanne, että ihan kaikkia tietää joka hetki, miten tämä homma tulee menemään. Voinko mä nopeasti kommentoida tuohon? Niin, ei ainakaan pahinta, mitä voi tehdä, on näytellä niin kuin kaikki tietävää. Se syö kyllä niin kuin sitä luottamusta ja sitä lojallisuutta niin kuin aivan valtavasti. Että jos sitä rakennetaan joku semmoinen muutaman ihmisen teatteri, joka sitten niin kuin koitetaan näytellä läpi, niin sehän on niin kuin ihan vitsi. Että siinä on oltava nöyrä
ja pyydettävä palvelua ja apua osallistujilta matkan aikana. Jos on yhden kirjavinkin tähän heittää vielä Mikan hyvään kommenttiin, niin Harvardin psykologian proffa Ellen Langer kirjoitti, olisiko ollut jo 70-luvun lopulla tai 80-luvulla kirjan Illusion of Control, jossa hän sanoi, että varmuus on mielentiloista julmin, koska se sulkee ajattelun mahdollisuuksilta. Ja sitten kun mindsetin saa käännettyä just siihen, että hei, se, että me ei tiedetä, niin se nimenomaan avaa niitä mahdollisuuksia, niin se on kenties se reitti eteenpäin. Nimenomaan. No niin, mitäs Miia stepseistä tässä? No, mä halusin tuoda esiin, miten me ajatellaan sitä transformaatiota matkana kohti sitä muutosta, milloin on sitten muutoksia saatu aikaa. Ja toin tällaiset transformaation ja muutoksen rappuset sieltä, ennen kaikkea sieltä johtamisen ja osallistamisen näkökulmasta. Ja se, että kaikki ymmärretään, että jos on iso organisaatio, niin kaikki ei voi olla kaikessa mukana. Tärkeää on se, että kaikki tietää, mitä tapahtuu, miksi tapahtuu ja missä vaiheessa pääsee osallistumaan. Mutta jos lähdetään ihan sieltä ensimmäisiltä rappusilta tai ihan sieltä tasamaalta, niin se, että kun päätetään tehdä muutos, niin siinähän vaiheessa pitää lähteä sitten jo viestimään ja kertomaan ennen kuin on yhtään mitään tehty. Ja tavallaan miten siinä muutoksessa voi olla mukana. Mutta sitten kun mennään tuohon ensimmäiselle transformaatiojohtamisen niin kuin rappuselle, niin siinä on tärkeää se, että johto todella ottaa sen vastuun, mutta se, että työntekijät johtaa muutosta. Ja tämä on niin kuin se juttu, että sä et voi ulkoistaa sitä muutosta ja muutoksen johtamista kellekään. Me puhutaan, että älä teknologioitussa ulkoista IT:lle tai älä kehitykselle tai älä ennen kaikkea missään nimessä meille konsulteille, vaikka me halutaan totta kai auttaa, mutta sitä johtamista ei voi ulkoistaa. Ja se, miten tehdään sitä suunnittelua, niin pitää hyödyntää sellaisia työkaluja, että organisaatio pystyy itse tekemään sen suunnittelun ja alkaa sitä johtamaan. Ja silloin ne pitää olla räätälöity heille ja silloin sitten voidaan organisaatioita auttaa. No, toisella portaalla tämä liiketoimintajohdon sitouttaminen muutokseen, niin tarkoittaa, me puhuin aikaisemminkin tuossa alussa, että ei voida toimia vaan sponsorina, vaan tämä tarkoittaa oikeasti sitä, että johto myös kädet saveen sinne tekemiseen ja heidänkin on sitouduttava siihen, että he kouluttaa myös itseään ja mahdollistaa sen tiimien koulutuksen, eli jokainen lähtee sille oppimispolulle. Se ei riitä, että seuraa, miten projektit tai ohjelmat etenee ja saa statusraporttia, vaan koska niitä päätöksiä pitää tehdä koko aika. Se muutos on matka, jossa koko aika tehdään päätöksiä, niin se on parempi olla kädet savessa siellä kuin seurata kulmahuoneessa. No sitten tuosta liiketoimintaratkaisujen kehittämisestä, se voi olla muukin ratkaisu, siis puhutaan niin kuin prosessikehittämisestä, on se sitten jonkun alustan käyttöön ottamisesta, niin se, että kun tehdään niitä ratkaisuja, niin ei missään nimessä tingitä laadusta. Ja se, että sä varmistat, että se ratkaisu on oikein, niin kannattaa kokeilla, ottaa pieni pala sitä omaa prosessia, lähteä miettimään, että miten se muuttaa. Jos otetaan jonkinlainen alusta käyttöön, niin kokeillaan ihan aidolla realistisella datalla, että onko tämä semmoinen ratkaisu, kun toimisi meille. Ja silloin pääsee ehkä niitä ominaisuuksia hyödyntämään. Ja sitten jos se toimii, niin sitten sitä lähdetään aika nopeasti skaalaamaan myös muihin. Eli on se sitten prosessimuutos, jonkun alustan laajentaminen, käyttöönotto. Mutta tavallaan kokeillaan ihan aidosti. Ja silloin ihmiset pääsevät myöskin siihen osallistumaan ja näkee ne hyödyt heti. Ja sitten me puhutaan tuommoisesta ihmisten voimaannuttamisesta. Niin kuin mä sanoin alkuun, niin eihän sitä työteon tapoja tai ei niitä voi kehittää kukaan muu kuin ne ihmiset, jotka sitä työtä tekee. Ja silloin tavallaan työntekijöiden tulee kasvaa siihen, että he pystyvät johtamaan sitä muutosta. Ja tämä on semmoinen, että pitää löytää, johdon pitää varmistaa, että henkilöstöllä on riittävää valmennusta ja koulutusta kohti sitä, että he pystyvät ottamaan sen muutosjohtamisen roolin. Tämä on oikein hyvä ikään kuin se mitä tapahtuu just tuolla vaiheittain. Pitäisikö meidän katsoa sitä, Mikan omasta tarinastaan kanssa jotakin perusedellytyksiä tähän ekaan vaiheeseen? Se taitaa olla siinä seuraavalla slaidilla muutama, anteeksi, otatko taaksepäin vielä tähän 4 lähtökohtaa. Niin
Ollaanko me tämän kanssa sinut? Onko tässä jotakin semmoista, ja miten nämä ehkä noihin portaisiin myöskin liittyy? Kommentoiko minä? Joo. Anna palaa. Yes, joo, että tietenkin lähtökohtana ymmärrys siitä, että niin kuin millaisesta muutoskokonaisuudesta on kyse. Että se, että varsinkin isoissa organisaatioissa sen muutoksen laajuus on vaikea jopa käsittää. Ja varmaan myös johtuu siitä, että isot organisaatiot on usein päätynyt toteuttamaan eri paikoissa esimerkiksi samaa asiaa vähän eri tavalla, ehkä vähän eri applikaatiolla, ehkä vähän eri datalla, ehkä vähän eri prosesseilla. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että se muutos on erilainen niin kuin eri paikoissa tai eri tiimeissä, eri organisaatioissa. Että se pitää huomioida siinä myös, kun aikataulua suunnitellaan ja sitten ylipäätään sitä sisältöä. Sitten jos ajattelee sitä, että me saadaan, niin kuin, mehän tarvitaan lojaaleja, motivoituneita ihmisiä, jotka oikeasti haluaa antaa parastaan tälle hankkeelle. Eli siinä mielessä semmoinen niin kuin hyvin nöyrä ja kysyvä suhtautuminen, että me saadaan ihmiset palvelemaan tätä yhteistä tavoitetta, joka me ollaan sitten yhdessä rakentamassa johdon ohjaamana tietenkin, niin se on niin kuin kaiken perusta, että jos sitä lojaalisuutta ei synny, niin mä en usko, että syntyy myöskään menestystä näissä hankkeissa, että siellä on tehtävä pitkään ja kestävästi sitä työtä, ja sitä ei voi korvata millään, että jos se jää tekemättä, niin aika paljon jää myöhemmäksi sitten niin kuin toteuttamiseksi. Eli tämä on enemmän tämmöistä niin kuin psykologiaa ja ihmisten mukaan ottamista, ja että ihmiset tuntee, että he on tarpeellisia. Ja että se teknologia tai tekniikka niin ei ole tässä kohtaa, varsinkaan alussa, niin se ei ole millään tavalla niin kuin olennainen. Ja myös se, että mikä se on se meidän pelikenttä, että missä me pelataan sillä joukolla, joka sitten valitaan ja otetaan mukaan suunnittelemaan sitä tarinaa, niin se pitää olla hyvin määritelty se häkki, että näiden rajojen sisällä me operoidaan. Ja ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin sitä häkin koko ei ole järkevää välttämättä muuttaa myöhemmin. Että se pitää siinä alussa saada silleen oikein kokoiseksi, että tässä sitten pysytään ja meidän liiketila on täällä. Ja totta kai sieltä strategiasta tulee ne pelisäännöt, että minkä pohjalta tehdään ja mitä tavoitellaan ja mitä haetaan. Ja tuossa tarinan aikana tietenkin koitetaan käsikirjoittaa sitä strategiaa toiminnalliseksi suunnitelmaksi, että miten me lähdetään sitä jalkauttamaan siellä. Ehkä nämä nostot niin kuin näistä. Aivan loistavaa. Hei, me ollaan nyt puserrettu tässä eka-tuokiossa joitakin, ainakin meidän mielestä mahdottoman viisaita neuvoa transformaatio matkan onnistumiseksi. Ja toki vielä, jos tästä tulee teillä hyvät kamut tässä lauteilla, niin jotakin semmoista, minkä haluatte vielä heittää, mutta me myöskin ollaan heittämässä nyt pallo vähäksi aikaa teille kaikille osallistujille, että tässä oli joitakin viisaita neuvoja, noista innostuneina, oltaisiin todella kiinnostuneita kuulemaan, mitä teidän viisaat neuvot tähän samaan teemaan on, ja otetaan ihan tuommoinen 2 minuutin stoppi tähän katsellaan, minkälaisia ajatuksia teillä tulee mieleen, minkä pohjalta lähdette yleensä ottaa isompaa muutosta hahmottamaan. Eli heti siinä striimin alapuolella, mikä on sinun viisas neuvosi transformaatiohankkeen onnistumiseen, ja kello käy todella uteliaana, katsotaan sekä kertyviä kommentteja että myöskin kertovaa tekoälyä, millä voidaan vähän ehkä raapasta tätä kasvua.
Aivan loistavaa. Me saatiin todella paljon tässä herkullista tavaraa. Jos teillä vaikka tuolta sanapilvestä jotkut asiat kiinnostaa, niin voidaan laittaa asetukset silleen, että voitte katsoa, että mitkä kaikki kommentit viittaa näihin teemoihin. Mutta kohtuullisen hyviä vinkkejä ja aikamoinen määrä. Meidän tämä toinen osuus lähtee siihen, että sitten yritetään tunnistaa oikeasti ne paikat, missä se on aivan kriittistä. Toisaalta ollaan nöyriä sille, että jos ei me oteta ihmisiä mukaan, niin me ei saada, niin kuin monesti käytetään osallistamisesta, että siinä on aina nämä pari juttua. Kun otetaan ihmiset ajossa mukaan, niin saadaan kauhean paljon vähemmän muutosvastarintaa. Mutta toinen tärkeä juttu, että voidaan saada perskulle vieköön parempia ajatuksia, jos otetaan ihmiset mukaan. Mutta mitkä ne on meidän hankkeessa ne paikat? Ja varmaan se ajatus voisi olla aika lailla siinä, että meillä on Mia ja Mika parikin kuvaa, jossa sitten mietitte isoa hanketta ja miten siinä mennään. Lähdetäänkö katsomaan niiden kautta asiaa? Mennään vaan. Joo, tämä on ehkä semmoinen yleiskuva, että mikä tässä on nyt niinku olennaista on tuossa toi musta viiva tuolla oikealla puolella, eli käytännössä ennen kuin, että jos ollaan toteuttamassa niin kuin lopulta järjestelmähankkeina asioita, niin mitä mahdollisia steppejä, tämmöisiä päästeppejä, varmasti niitä on enemmän, mutta muutama tämmöinen nosto, mikä tässä on. Eli ennen kuin me puhutaan järjestelmässä, että meidän pitää varmistaa ja kysyä itseltämme, että niin kuin, tiedetäänkö me, mistä me ollaan matkalla, mihin, niin kuin tyylin business-prosessin mielessä, että onko meillä jotain harmonisointia tässä tai standardointia tässä matkalla, ja joka sitten lopulta, kun me ollaan löydetty se yksi päämäärä business-organisaatioiden sisällä, niin voidaan ruveta kättelemään tänne niin kuin järjestelmäprojektien kanssa. Eli siinä voi oikeastaan tuo musta viiva tuolla, mutta hyvin niin kuin täältä alusta vasemmalta kun lähdetään, niin että se, että jos me ollaan päädytty toteuttaa samaa asiaa hiukankin eri tavalla, eri datalla, eri applikaatioilla, niin sehän on lähtökohta, että eihän me haluta sillä tavalla mennä yhteisiin uusiin järjestelmiin. Ja täällä alussahan on tätä kuvan kirkastamista, että ymmärretäänkö me se maali, ymmärretäänkö se meidän tilanne, missä meillä on. Ja sitten kun todetaan, että jes, meillä on selkeästi jotain harmonisoitavaa tässä ja myös vakioitavaa, että ehkä olemme tulleet kauhean kompleksiksi, voidaanko standardoida, isoja kysymyksiä. Ja sen jälkeen lähdetään miettimään ehkä puhtaalta pöydältä, että jotta me ei sitä tulevaa tilaa määritetä liikaa nykytilan perusteella, koska se riski, mikä itse näkee, on se, että me yleensä tehdään silloin vaan niin kuin pikkusen parempi, kun me katsotaan sitä nykytilasta, että ihan kun se olisi joku niin kuin paras tila, mihin ollaan päädytty. Meillähän on monta sellaista. Eli käytännössä ylipäätään pyritään niin kuin ihmiset saamaan sitä mindsettiä muuttamaan, että me voidaan puhtaalta pöydältä lähteä ehkä suunnittelemaan ja rakentaa se tulevaisuuden tilaa ja se tulevaisuuden visio, että miltä se näyttää. Ja ensin me kysytään... Saako Mika tuosta kysyä, koska mä ajattelisin, teilläkin on niin kuin valtavan isoja business-unitteja eri puolilla, ja varmaan moni kokee, että me ollaan nyt pystytty optimoimaan tämän maailman, ja nyt sitten saa tavallaan niin kuin henkisesti vähän räjäyttämistä kanssa, kun tätä katsotaan vähän isommasta kuvasta, niin tämähän näyttää ihan erilaiselta. Joo. Miten se temppu tehdään? No se on käytännössä se, että se tila täytyy jollain tavalla pystyä kuvaamaan, että jos me tiedetään, että missä on ne meidän liiketoimintakriittisimmät kohdat, joko järjestelmäpalvelun tai prosessitehokkuus niin kuin näkökulmasta, niin ne kannattaa etsiä ja niin kuin niihin kannattaa keskittyä. Että kun niin kuin esimerkkejä voi olla esimerkiksi sellaisia, että jotkut on
niin kuin, välttämättä kaikki ei investoi valtavasti niin kuin järjestelmäautomaatioon tai tällaiseen, vaan niin kuin saada se sama asia toteutettua vaikka vähän isommalla resursseilla. Mutta se lopputulos on ihan sama. Ja toinen on sitten pystynyt niin kuin automatisoimaan asioita. Eli käytännössä sitten kun tullaan yhteen, niin molemmathan esittää sen oman toimintamallinsa niin kuin parhaana toimintona ja niin edespäin. Että miten me saadaan luotua semmoinen keskustelun tila, että niin kuin me ehkä molemmat huomataan, että okei, me ei olla niin kuin samalla tasolla ja me voidaan näitä molempia hyväksi käyttäen, me voidaan päätyä niin kuin ehkä yhtenäiseen kuvaan. Mutta se on hirveän tärkeää, että koska mä tapaan käyttää sellaista vertausta, että kun sanotaan, että kun minä en tiedä, mitä minä en tiedä, niin mä en osaa ehkä vaatia sitä, mitä se toisella jo on. Ja tämä on oikeastaan se, että kun me saadaan nämä communityt rakennettua ja meillä on se lojaalit ja motivoituneet ihmiset, niin että se pitää olla se ilmapiiri niin avoin ja kiireetön, että me oikeasti ymmärretään se erilaisuutemme ja tarkoituksenmukaisuus sitten siitä tulee, että me lähdetään yhteistä kuvaa rakentamaan. Mutta se on lähtökohta, että ennen kuin se syntyy, niin ei kannata mennä eteenpäin. Saanko mä tarttua tähän niin herkullinen keskustelu? Siis kysehän on siitä, että me tunnistetaan ja ymmärretään ihmisten odotukset. Ja niin kuin Mika sanoi, että kun mitään ei tiedä, niin ei tiedä. Niin toisella on ihan eri tasolla ne odotukset kuin toisilla. Ja se, että me tuodaan ne odotukset esiin ja kirkastetaan ne, että mitähän ollaan tekemässä, jotta kaikki osaa odottaa yhtäläisesti samoja asioita. Niin, koska siitähän tulee pettymyksiä, jos sä odotat jotain ja syntyykin jotain aivan muuta. Niin tavallaan se, että mitkä ne ihmisten odotukset on, että mikä muuttuu ja miten se muuttuu. Kyllä, ja onko näin, että esimerkiksi tässä kohdassa oikeastaan jokainen noista punaisesta nuolesta, mikä tuossa on, ne on niin kuin ikään kuin omat semmoiset pyöräytettävät keskustelut, jotka on tärkeitä osallisia siinä kohdassa, niin täytyy olla mukana ja meidän pitää viedä se johonkin johtopäätöksiin asti. Kyllä, mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että nämä on ehkä meidän tapauksessa ne suurimmat ja kriittisimmät osa-alueet, että mitä on tarkasteltava niin kuin omana osa-alueenaan. Että esimerkiksi tuossa että kun me ymmärretään tuo muutoksen tarve, niin käytännössä sen jälkeen me lähdetään kysymään, että no mikä meitä ajaa eteenpäin ja tiedetäänkö me, onko meillä yhtenäinen ymmärrys siitä, että mitä se meidän asiakas oikeasti haluaa, miten hän haluaa tulla palvelluksi, että mehän ollaan helposti niin kuin tuoteorientoituneita, niin kuin varsinkin tämmöisessä tuotantoa tekevässä tai tuotteita toimittavassa niin kuin bisneksessä, mutta se, että sillä on paljon muutakin, sieltä tulee strategiasta, tulee uusia drivereita, että esimerkiksi liiketoimintamallit saattaa muuttua niin, että nykyprosessit tai järjestelmät ei enää niin kuin kerta kaikkiaan pysty palvelemaan. Eli käytännössä se, että kirkastetaan nyt se kuva, että meillä on kaikilla yhtenäinen käsitys siitä, että mitä se asiakas meiltä haluaa, miten hän haluaa tulla palvelluksi. Ja sen jälkeen katsotaan, että mitä se meidän strategia meille kertokaa, mitä ne meidän tulevaisuuden liiketoimintatavoitteet on, mitä tämmöisiä business-differentiaattoreita meillä on olemassa, mitä meidän on joka tapauksessa kuljetettava mukana. Ja sitten lähdetään niin kuljettaa sitä keskustelua eteenpäin, että näistä lähtökohdista käsin, että miltä se meidän tulevaisuus näyttää. Mun on pakko heittää tähän kysymys Mikalle ja Mialle. Aika monessa muutoshankkeessahan niin kun alussa saatetaan keskustella, että hei, että näähän on muuten kaikki tärkeitä asioita, meidän nyt pitää käydä nämä läpi. Sitten jostain ilmestyy yhtäkkiä se, että no perkele, nyt pitää päästä eteenpäin, nyt tarvitaan vähän vauhtia, eikö nyt voitaisiin vähän jättää tätä osallistamista vähemmälle. Miten te olette taklannut tässä keississä tätä varsin inhimillistä taipumusta myös, että ei halutakaan yhtäkkiä ottaa aikaa näille erittäin tärkeille keskusteluille, varsinkin kun johdolla tietysti on usein rasitteena se, että he on saattanut jo vuoden ajan ennen tämmöisen transformaation käynnistymistä miettiä sitä, ja he kokee, että tämähän on kaikki jo jauhettu valmiiksi siinä vaiheessa, kun henkilöstö kuulee asian ensimmäistä kertaa, niin minkälaisia teidän keskustelut tässä hankkeessa on ollut? No,
Siis onhan se riski. No, me ollaan rinnalla lähdetty sitä, että kun määritetään, että arvoketjuahan pystytään niin kuin määrittämään palasissa. Että kun me aletaan tietää niin kuin asiakaspolku, aletaan tietää asiakasodotukset niin kuin tietyssä polun vaiheessa ja aletaan näkemään, että mitä tämä mahdollisesti tarkoittaa niin kuin meidän liiketoiminnalle. Ja me tiedetään aika paljon oikeastaan jo, että pöytähän ei ole ihan tyhjä. Että se, että mehän tiedetään aika paljon tämmöisiä business differentiator, jotain kriittisiä kyvykkyyksiä. Että se historiahan ei kuitenkaan katoa. Ja me pystytään niin kuin jotain rinnalla jo suunnittelemaan ja esimerkiksi tekemään semmoisia erilaisia proof of concept niin kuin tutkielmia jo niin kuin jopa järjestelmissä, että miten tämä vastaavat kyvykkyydet uudessa ympäristössä toteutuu ja lähtee niin kuin sitä kautta sille hahmottaan. Että siellä periaatteessa siellä on mahdollista mennä eteenpäin niin kuin kahdella raiteilla, mutta niin, että kumpikaan ei saa ottaa liikaa keulaa. Että se pitää pystyä tekemään se määrittely siinä sopivassa vaiheessa. Mutta toi on oleellinen kysymys kyllä, että intouduta taas toteuttaa järjestelmää. Siinä on tietysti, näihin tarvitaan tekijöitä. Ja jos et sä niitä osallista, niin pahimmassa tapauksessa esimerkiksi järjestelmästä tulee sellainen, että sitä ei ota kukaan käyttöön. Tai aika kallis investointi. Eli tavallaan, koska niin kuin mä puhuin siitä matkasta ja oppimispolusta ja sen alustan niin kuin hyödyntämisestä myös eteenpäin, että kun se on niin kuin jatkuvassa muutoksessa kuitenkin eletään, niin se, että se organisaation oma kyvykkyys kasvaa, niin se kasvaa vain sen myötä, että sä olet mukana. Muuten siitä tulee pahemman luokan sellainen järjestelmä, joka ei toimi tai palvele tarkoitustaan. Näin, että niin kuin ne hyödyt ja se ymmärrys ja riskit ehkä tuoda esiin. Mua kiinnostaa tuossa se, että itsekin olen joskus nähnyt niitä chartteja, missä ERP-projektin palavereita määritellään ja paljonko meillä täytyy olla niin kuin minkäkinlaisia palavereita. Ja mua kiinnostaa tietysti erityisesti nyt tässä toi Housebasen mahdollisuus, että kun se ei aina tarkoittaa sitä, että me voidaan tehdä töitä yhdessä, mutta meidän ei silti tarvitse olla välttämättä yhtä aikaa paikan päällä. Ja teillä oli siellä tämä kuuluisa käärmekuvio, joka kertoo oikeastaan siitä, että miten sitten yksi tämmöinen punainen nuoli pannaan palasiksi ja että mua ihan kiinnostaa siitäkin näkökulmasta just, että paljonko siinä on tämmöistä asynkronista eriaikaista työtä, että tehdään yhtä samaa hommaa ja paljonko siellä on palavereita. Onko palavereiden määrä itse asiassa vähentynyt niin kuin jossakin määrin, että me voidaan tehdä yhteistä hommaa, vaikka ei olla yhtä aikaa paikan päällä. Mä voisin ihan nopein ottaa tuohon vielä, ehkä lisään tuohon Lassin äskeisen kommentin nopeasti yhden asian, että se periaatteessa sekin estää meitä liian nopeasti mennä sitten eteenpäin, koska jos ajatellaan, että meillä saattaisi olla vaikka 5 yksikköä, jossa asiat ei ehkä ole ihan standardimaisia tai harmonisia, että se, että meillä ei välttämättä ole sitä yhteistä mallia mennä eteenpäin, että mikä on se tulevaisuuden malli, että siellä on pakko tehdä sitä prosessiharmonisaatioa, jotta me voidaan ylipäätään alkaa toteuttaa jotain, että siinä mielessä nämä mielenkiintoisia kysymyksiä. Mutta voidaan mennä käärmekuvaan ja tosiaan, jos mä ihan nopein otan tähän alkuun vielä, että käytännössä se, että meillä oli tämmöinen matka liittyen yhteen tuommoiseen osa-alueeseen, mikä liittyy nyt tuohon Customer Journeyn toteuttamiseen ja sen kirkastamiseen. Ja se, että me otettiin heti semmoinen ote, että meidän pitää pystyä niin kuin käsikirjoittamaan tämä pätkä, että tämä on vähän tyyliin elokuva, mihin ihmiset otetaan mukaan, ja kun ihmiset on mukana sillä tavalla, että niiden nykytehtäviähän ei ole mitenkään niin kuin vähennetty. Ja niin kuin sitten että se, että miten pystytään niin kuin tarjoamaan osallistumismahdollisuus niin, että sä voit antaa sitä sun lisäarvoa tälle hankkeelle ajalla, joka sulle sopii parhaiten. Ja sitten pystytään tekemään niin kuin välitöitä, kotitöitä, ryhmätöitä ja sitten tekemään tämmöisiä johtopäätöksiä niistä töistä. Et niin kuin hyvin vähän meillä on ollut sit sellaisia niin kuin yhteisiä workshopia, joitain tarvitaan, että niin kuin jaetaan
sanallisesti se sama käsitys, mutta ne on hyvin pieniä pätkiä, mitä siellä selkeästi tarvitaan. Että käsikirjoitettua tarinaa pystyy ihan kohtuullisen tehokkaasti kyllä kuljettamaan esimerkiksi Housebasella. Ja jonkun viikon pätkä, niin kuin tässä näkee, niin ei nämä mitään ihan lyhyitä ole. Ja siellä on siis aktivointisessioita sitten, että miten saadaan tehtyä. Mutta ottaako Mia tästä? Joo, tämä on varmaan kiva kuulla vaan kauhean konkreettisesti, että miten pidetään se jännite yllä. Mä voisin lyhyesti käydä, tässä on jonkun verran tekstejä, mutta nämä on niin tärkeitä pulletteja, niin mennä meidän käärmen matkaa. Eli noin 3 kuukautta on tällaisen, me puhutaan sprinteistä, eli tämä on nyt yksi niistä edellisen kalvon punaisista nuolista, niistä, että me ymmärretään ne asiakkaan odotukset ja silloin on kuvattu sitä asiakaspolkua ja niitä odotuksia. Jos lähdetään ihan sieltä alusta, eli me ollaan valmisteltu, siihen varmaan meni semmoinen 4 viikkoa, kun valmisteltiin yhdessä sitten Housebase sellaiseen kuntoon, että ollaan valmiit ihmiset ottamaan sinne matkalle mukaan. Ja sitten lähdettiin tällaisista niin kuin aloituskokouksista, kick-offeista, pidettiin tunnin Teamsi, mutta hyödyntäen Housebasea, eli kutsutaan ihmiset tilaisuuteen ja niin kuin Mika tuossa kertoi, niin siellä kerrotaan se iso kuva, se koko tarina, että mitä ollaan tekemässä tässä hetkessä, mikä se iso kuva, miten tämä liittyy siihen kokonaisuuteen ja luodaan sitä innostusta. Ja myös pyrittiin varmistamaan siellä, että kaikki pääsee alustalle, kaikki pääsee siellä tilaisuudessa sitä kokeilemaan, että se into syntyy siitä, että kun lähdetään niitä tehtäviä tekemään, niin ei ole kynnystä mennä ottamaan jotain uutta välinettä käyttöön, kun sitä on sitten jo kokeiltu. Ja siellä tosiaan sai keskustella ja kysyä hankkeesta ja käytiin sitä sisältöä läpi ja ennen kaikkea mitä heiltä odotetaan. Ja sitten siitä saman tien siitä tilaisuudesta oli alusta auki. Ja se on rakennettu niin, että siellä on tämmöinen tervetulosivu, missä on edelleen kuvattu se hanke ja tuotu myös tämän kick-off-tilaisuuden videot, jos joku ei päässyt paikalle ja se materiaali. Ja sitten on tämmöinen niin sanottu ennakkotehtävät, jossa nostetaan se tavallaan se ajattelu, Mikakin puhuisi mindsetissa, niin se oikealle tasolle, koska nyt kun suunnitellaan tulevaa, niin joskus se on vähän vaikea siitä arjesta, jos teet prosessissa työtä, niin alkaa miettiä, että mitähän se tulevaisuuden asiakas meiltä odottaa. Niin siellä on sellaisia ennakkoharjoitteita, joilla varmistetaan, että se ajattelu on mennyt sinne laatikon ulkopuolelle ja kuvataan sitä mahdollisia maailmoita. Ja sitten mennään vasta varsinaiseen niin kuin itse työhön. Ja tämä vaihe kesti sen 2 viikkoa, eli ihmisillä on aikaa 2 viikkoa siitä aloitustilaisuudesta, ennakkotehtävistä ja sitten siitä tehdä ne asiakaspolun kommentointi- ja kuvaamistehtävät. Ja miksi 2 viikkoa, niin kaikki ymmärtää, että jos joku asia on tosi pitkään olella, niin kaikki ei mene heti. Ja sitten alkaa niin kuin ne kyllästyy, jotka on ykkösenä siellä ollut. Niin 2 viikkoa on oikeastaan sellainen hyvä aika, että kehotetaan menemään heti, jotta sinne syntyy sitä sisältöä. Kysehän ei ole tehtävien tekemisestä, vaan siitä niin kuin yhteistyöstä ja siitä kollaboraatiosta siellä. Eli joku antaa jotakin, toinen käy kommentoimassa sitä, käydään tykkäämässä. Ja meidän kehotus oli se, että ei kannatakaan tehdä välttämättä kaikkia heti ja käyttää tuntia sitten 2 viikon aikana, ei tule sinne enää uudestaan, vaan voit vaikka joka aamukahvilla käydä 10 minuuttia siellä ja katsomassa, mitä muut on tehnyt. Ja tähän vaatii aina sen, että varmistetaan 2 viikon aikana, niin meillä on ollut tuollaiset 20-minuuttiset vapaaehtoiset, me puhuttiin niistä make it happen, eli otetaan ihmiset 20 minuuttia jälleen sinne alustalle ensimmäisen viikon jälkeen, ja jos heillä on kysyttävää hankkeesta, kysyttävää alustan käytöstä tai muusta, tai ihan vaan keskusteltu niistä tehtävistä, niin se on koettu tosi hyväksi. Oli hieno toi make it happen. Mä muuten varmistan silleesti, että kun me juteltiin näitä valmistelupalavereita, niin sanoit sä, että periaatteessa teillä on niin tämmöisiä rinnakkaisia menossa nyt niin useampia. Kyllä, meillä on useampia menossa. Useamman, niin kuin Mika sanoi, että heillä on paljon näitä divisionia, niin meillä on useampia siellä käynnissä. Eli tavallaan pystyy samasta käsistä ohjaamaan useampaa prosessia ajattelussa eteenpäin. Kyllä, ja se on herkullista myös, että käydä toisten sitten alustoilla katsomassa, mitä siellä tapahtuu ja miten ne alkaa kehittyä, niin se on tosi herkullista.
Ja myöskin voidaan tavallaan sitä synergiaa, eli hyödyntää, kun on tehty jotakin toiselle, niin tehdään toiselle alustalle, niin voidaan sitten nopsaa myös hyödyntää niitä tehtäviä sieltä sellaisena, kun kerran rakennetaan hyvää juttua, niin sitten voidaan helposti ottaa ne tehtävät ja vähän räätälöidä tarpeen vaatiessa ja sitten käynnistää aika nopsaakin. Eli se 4 viikon suunnittelu, niin se hyödyntää sitten kaikkia. Se on aina se räätälöinti. Vähän niin kuin templatein omaisesti siirretään eri paikkaan ja kutsutaan juuri oikeat ihmiset siellä keskustelemaan sitä teemasta. No sitten tässä ensimmäisen 2 viikon jälkeen me ollaan alettu rakentaa tätä myös niin, että me pyydetään jotain, ja tässä oli se asiakaspolun kuvaaminen. Sitten me suljetaan se 2 viikoksi, koska me halutaan päivittää kaikki se, mitä ihmiset ovat antaneet, ja pyritään pitämään heidät myös aktiivisena, että hei, me jatketaan 2 viikon päästä, ja ne tehtävät perustuu siihen, mitä siinä ensimmäisessä vaiheessa on annettu. Eli on tämä polku kuvattu, niin sen jälkeen niitä odotuksia pääsi antamaan sinne. Ja me ollaan otettu tähän myös semmoinen mini kick-off, eli jälleen käynnistellään 2 viikon päästä yhdessä sitä ja varmistetaan, varsinkin jos on tullut vaikka mukaan porukkaa sitten lisää, niin varmistellaan, että ihmiset pääsee jälleen alustalle ja tietää, mitä tehdä ja mitä odotetaan. Ja jälleen sama vapaaehtoinen 20 minuuttia, se on ollut ihan hyvä aika, niin otetaan heti viikon jälkeen ja varmistetaan, että sitä sisältöä sinne syntyy. Ja pidetään into loppuun sen seuraava 2 viikkoa ja sitten ollaan luvattu, että 2 viikon päästä on tulokset ja sitten järjestetään tällaiset tuloksen käsittelytilaisuudet tai vastaavat. Ja se mikä tässä on hienoa, ei me odoteta, että yksittäiset ihmiset tulee tänne. Totta kai ne tulee, mutta jos joku haluaa järjestää vaikka paikallisesti jonkun pienen workshopin tai tiimin ja yhdessä käsitellä näitä ja he tuottaa yhdessä sen sisällön sinne. Tai jos sä käyt kahvilla, sä voit kollegan kanssa jutella ja toinen tuottaa niistä sen sisällön. Tässä on huomattu matkan varrella, että täältä löytyy myös ne ensimmäiset muutosagentit ja muutosjohtajat, jotka innostuu tästä ja kerää porukkaa kasaan ja keskusteluttaa ja tuottaa sitä sisältöä. Ja, että ne niin kuin näkyy täällä alustalla ihan siitä kävijämäärästä. Ja tavallaan mikä on myös hienoa, että me seurataan koko ajan sitä, että ketä siellä käy ja kuinka paljon. Eli jos et ole kirjautunut alustalle, niin muistutellaan kyllä, niin kuin, että hei, aika kuluu, niin tuuppa käymään ja kommentoimaan. Hei, kiitos Miia ihan valtavasti. Mä ajattelin, että tämä aukaisee mahtavasti tuon Mikan kalvon pohjalta tätä. Mutta mun tekisi melkein mieli heittää vähän Lassille päästä. Mitä sä näet, jos katsotaan vähän niin kuin nyt taas ruvetaan palaamaan tästä kädetsavesta, niin että minkälaista muutoksentekokulttuuria tuossa ollaan oikeastaan luomassa? Miltä toi sulle kuulostaa? Mä ajattelin, että siinä on aika moni asia eri tavalla kuin mitä me ollaan ehkä totuttu ajattelemaan. Joo, hei, kiitos Mika ja Miia, kun veitte tuosta konkretiasta läpi. Ja niin kun, ehkä jos tätä johonkin kiteyttää, niin mun mielestä ABB:llä rakennetaan nyt niin sanottua orgaanista transformaatiokyvykkyyttä. Eli kyse ei ole vain tästä yhdestä matkasta, vaan kyse on myös siitä, että nyt ollaan valmiita myös tuleviin matkoihin. Eli kun ihmiset oppii, että hei, mehän osallistutaan koko ajan tähän muutoksen tekemiseen, niin meillä on kyvykkyys myös tehdä tätä muutosta jatkossa tästä eteenpäin. Että ehkä semmoinen vanhan maailman ajatus siitä, että tehdään se yksi transformaatiomatka ja sittenhän asiat ovat valmiita, niin siitä uskon, että jokainen nyt tunnistaa, että jos vaikka mietitään mekin kaikki meidän elämän viimeistä 3 vuotta, globaalia pandemiaa, inflaatiota, raakaa sotaa Euroopassa, niin olisi kenties naivia ajatella, että tämä vuosikymmen yhtäkkiä muuttuisi rauhalliseksi ja seuraavia muutoksia tekoälyn ja muun ympärillä ei tarvitsisikaan tehdä. Mutta nimenomaan se oman kyvykkyyden rakentaminen ja omalla kyvykkyydellä ei tarkoita johdon kyvykkyyttä, vaan koko henkilöstön, koko porukan kykyä siihen, että ollaan valmiita keksimään taas uudestaan niitä bisnesprosesseja ja miettimään uudestaan. Niin sehän on mistä se kilpailuetu syntyy niille organisaatioille, jotka tähän on valmiita. Ja niin kun, musta on hieno nähdä, että tavallaan tässä yhdistyy sekä tämmöinen ehkä isompi filosofinen ajatus siitä organisaation orgaanisesta muutoskyvystä ihan sitten siihen, että hei, näin tätä tehdään käytännössä. Kyllä.
Mä rohkaisen Lassi, Mika ja Mia, jos satutte löytämään sieltä jotakin semmoisia viisauksia, minkä haluaisitte alleviivata. Tuolla oli niitä viisaita neuvoja ja vähän katsottiin sitä isoa kuvaa, mutta jos siellä on jotakin semmoista, mitä haluaisitte alleviivata. Ja ehkä me voitaisiin ottaa tähän vielä kalvo, mitä me kansanomaisesti käytetään nimeä V-kalvona, niin kuin yleensä ottaen tästä osallistamiseen liittyvästä ajatuksesta. Löydät sä sellaisen, eli niin kuin pohjimmiltaan onpa kyse mistä muutoksesta tahansa, että jos me viedään nyt vähän tästä yksittäistapauksesta siihen, niin on oikeastaan tämmöinen kuljetus, että mitä me lähdetään kysymään porukalta, miten me tehdään johtopäätöksiä vaikka johdossa tai esimiestasolla, ja se on tavallaan tämmöistä viestin kulkua organisaatio eri tasoilta, ja mä tykkään myöskin tämmöistä niin kuin makkarametaforasta tämän osalta, että niin kuin miten me aina laajennetaan ja sitten kavennetaan, tehdään niitä johtopäätöksiä, jotta me voidaan mennä syvemmälle eteenpäin. Et jollakin tavalla niin kuin nämä isot kuviot, että me kuljetetaan jotakin tarinaa, mihin ehkä Mikakin tuossa moneen otteeseen niin kuin vertaisi, kuljetetaan tarinaa eteenpäin ja se rikastuu, se saa uusia muotoja, mutta meidän täytyy välillä myöskin fokusoida ja keskittyä. En tiedä, miten teille tällaista, jos lähdetään niin kuin tuosta yksittäistapauksesta pois, niin tunnetteko tuon fiiliksen, että siinä kuljetaan tarinaa organisaatio eri tasoilla ja meidän täytyy välillä aina niin kuin löytää se oleellinen sieltä ja viedä eteenpäin? Ja siis tärkeäthän on se, että ei ole pelkästään se jonkun kirjoittama tarina. Ensinnäkin, että sitä on osallistettu kirjoittamaan, mutta se, että houkutellaan organisaatiot, ihmiset jatkamaan kirjoittamaan sitä tarinaa. Että tavallaan se ei niin kuin pysähdy ja tavallaan nostetaan myös ne ihmiset esiin. Että usein kun viestitään jostakin hankkeesta, niin helposti viestitään, että mitä tehtiin. Tässä kohtaa, kun mietitään tätä organisatorista kyvykkyyttä ja sitä transformaatiojohtamista, niin mä nostaisin ne, että ketkä siellä on tehnyt ja miten se on hyödyttänyt heitä. Eikä niinkään se niin tekninen ratkaisu, vaan se, että mitkä ne hyödyt sille ihmiselle on ja miten he ihmiset kokee sen muutoksen ja miten se on auttanut ehkä heitä työssään. Ja tässä on yksi semmoinen tavallaan kulma siihen, että pidetään se matka yllä ja sitten jokainen alkaa haluta myös niin kuin itselleen niitä vaikka arkea helpottavia työvälineitä tai muuta. Että koska ihminen samaistuu, jos joku innostuu tai joku kokee jonkun hyväksi, niin ihmiset on helppo sitten siihen samaistua, että haluta sitä muutosta. Mä oon ihan samaa mieltä kyllä, että nimenomaan minusta tässä viitataan tässä tätä ADKAR-malliin nimenomaan tämmöinen, että ihmiset on tietoisia sitä meidän tilanteesta ja ylipäätään tietoisia meidän purpousista, tarkoituksesta, että niin kuin, ymmärretäänkö me se, onko se kirkastettu, onko se tarve kirkastaa, että ylipäätään kaikki ne motivaattorit, jos ne on olemassa, niin voi olla, että ne on hajallaan, että kerätään ne yhteen ja niin kuin hyväksytään ne ja katsotaan, että meillä on niin kuin yhteinen paketti niistä olemassa, että ylipäätään se tietoisuus on niin kuin hyvin tärkeä, että se on samankaltainen, jotta voi syntyä se tämä desire, että me aletaan niin kuin haluamaan sitä muutosta ja sen jälkeen aletaan jakaa sitä tietoa, informaatiota, miten tämä niin kuin tapahtuu, mutta siis tämä on iso käsikirjoitettu elokuvasarja, mikä jonkun pitää pystyä tekemään, että tämä ei ole niin, että tämä vahingossa etenee tähän suuntaan, vaan tämä etenee sitä käsikirjoitusta kohti. Se on mun mielestä tässä se iso. Voinko mä hyviä poimia tuolta yhden kysymyksen? Joo, just menisin samaan. Joo, koska ajattelin, että jatkaisin tuosta Mikan kommentista. Tuolla Sirke ja Heli kysyy tosi hyvin, että miten ihmiset eri funktioista saadaan toimia samansuuntaisesti, ja joka liittyy myös taas meidän luoda Mikan kysymykseen täällä, että miten tunnistetaan työyhteisön kulttuurin vaikutus transformaation onnistumiseen. Ja näissähän on nimenomaan kyse siitä tarinasta, joka on sitä yhtä funktiota tai yhtä siiloa isompi. Eli tavallaan nähdään, että hei, meidän firman täytyy mennä tuonne. Ja toki sitten just
jos ollaan kulttuurissa, jossa osa optimoidaan, jossa ollaan katsomassa pelkästään sitä sen niin sanotusti oman siilon menestystä, silloinhan se tarina ei myöskään voi onnistua, vaan se tarinan pitää olla niin vahva, että se ylittää sitten tavallaan sen osaoptimoinnin, ja ehkä tässä just sitten niin tavallaan tullaan siihen myös sen kulttuurin työstämiseen, ja kuitenkin kulttuuri muuttuu vain osallistumalla ja niin kuin nostamalla niitä esimerkkejä, niitä uusia sankaritarinoita siitä, jotka tukee sitä tarinaa eteenpäin. Mutta erittäin hyvä nosto mun mielestä. Mun mielestä on tärkeää tuossa kulttuuriasiassa jotenkin ajatella sillä tavalla, että kulttuuri myöskin oikeastaan muuttuu koko ajan, ja me voidaan vaan päättää, että mihin suuntaan me halutaan olla viemässä. Ja mun mielestä tässä nyt ollaan niin kuin oltu sen pöydän äärellä, että me ollaan yhtä aikaa tietoisesti viemässä organisaatiota osallistavampaan kulttuuriin. Luotetaan, että siellä kun saadaan kaikki aivot käyttöön, niin sieltä tulee jotakin enemmän, mutta myöskin saadaan sitä tahtoa ja sitoutumista ihan toisella tavalla. Eli niin kuin, että nämä on myöskin yhtä aikaa tietoisia kulttuurin uudistamisharjoituksia, niin kuin nämä transformaatiohankkeet. Ehdottomasti. Ja nimenomaan niin, että eri funktioistakin niin ihmisillä ja tiimeillä ja organisaatioilla, niillä on kuitenkin todennäköisesti niillä on kuitenkin niin kuin sama tarkoitus, sama purpose. Että niin kuin, se ei ole mikään sisäinen purpose, vaan se tulee aina ulkopuolelta. Ja tyyliin, jonka pohjalta meidän pitäisi pystyä niin kuin yhdistämään niitä toisiinsa. Kyllä, ja teillä oli hyvät läksyt, että se lähtee sieltä asiakkaasta, mutta Mia, olit sanomassa vielä jotakin. Sen verran haluaisin tähän vielä tarttua, kun tuosta tarinan ja kuvaamisesta ja kerronnasta, niin se täytyy aina muistaa se, että se vaikutus ei ole kaikille sama. Ja liian usein ehkä lähdetään siihen, että hei, muutetaan työntekon tapoja, asiat helpottuu ja työtä vähenee, mutta itse asiassa työtä vähenee jolta ja toisille sitä saattaa lisääntyä. Ja tämä on tosi vaarallinen mielikuva ja odotus antaa siitä, että maailma olisi jotenkin helpompaa myöhemmin, kun me otetaan jotain käyttöön. Päinvastoin se oppimispolku ja se, että kun siellä niitä rakenteita muutetaan ja prosesseja ja palveluita, niin yksittäisellä ihmisellä se voikin lisätä sitä työteon määrää ja sitä, että pitää oppia paljon uusia rooleja ja asioita ja se voi tuntua siltä, että miten viestitään ja kerrotaan tarinaa ja miten ihmiset alkaa rakentaa sitä omaa tarinaa, niin se on tosi tärkeää, että ei yleistetä. Joo, ja se vaikka se voi olla kovaa, se voi olla mielenkiintoista. Hei, enpä voisi olla onnellisempi tästä aamusta kuin mitä sai viettää Lassi ja Mika teidän kanssa. Ja täytyy sanoa myöskin näin, että jo suunnittelu oli sen verran lystikästä, että en tiedä milloin meidän pitää ruveta suunnittelemaan seuraavaa. Joka tapauksessa toivon, tai kiitän teitä lämpimästi. Toivon, että siellä on ollut palasia, joista pystytte poimimaan omaan työhönne asioita kaikkien osallistujien kanssa. Siellä on chatti, olisi todella kiva kuulla, että mikä kohta siellä ehkä saattoi olla semmoinen, minkä minä tästä nappasen omaan työelämään. Ja siltä osin, kun siellä on kysymyksiä me osallistuville tai meille lauteilla oleville, niin me varmasti käydään kyllä mielellään siellä vielä vastaamassa jälkikäteenkin ja lukemassa ihan tarkasti suurennuslasilla ne. Mutta kiitoksia mun puolesta tästä aamusta. Me yritetään lopettaa eksaktisti kello 10 tämä, mutta aivan huikeata päivää ja loppuviikkoa. Hei, kiitoksia kaikille. Huippua päivää. Yes, kiitos. Kiitos.